Mortonkia, tietovisaa tulille. Ette ole varmaankaan tietänytkään, että mä oon suuri tietovisojen ystävä. Ja sen takia tänään pidänkin teille suuren sähkötietovisan, jossa voit tarkistaa, ootko sähköpöllö vai sähköapina. No niin, ottakaapa paperia ja kynä esille ja valmistautukaa. Mulla on 10 kysymystä ja mä esitän ne teille yksitellen. Oikeet vastaukset löytyy YouTube-videon postaustekstin alaosiosta, josta voitte sitten tarkistaa, menikö oikein. No niin, ja sitten kysymykset. Oot tarkkana. Ensimmäinen. Mikä on virtapiirin heikoin kohta? A. Akku. B. Varisto. C. Mikrosiru. D. Sulake. Toinen kysymys. Millä virtapiiriä kuvataan? A. Kytkentäkaaviolla. B. Mittarilla. C. Sulakkeen avulla. Vai D. Kameralla. Kolmas kysymys. Mitä on varautuneen kappaleen ympärillä? A. Säteilyä. B. Lämpöä. C. Sähkökenttä. Vai D. Magneettikenttä. Hyvä. Sitten mennään neljänteen kysymykseen. Mitä resistanssi kuvaa? A. Aineen virranvastustuskykyä. B. Tietokoneen toimintaa. C. Sähkövirran liikettä. Vai D. Sulakkeen toimintaa. Aika paha. Ja viides kysymys. Millä sähkövirtaa mitataan? A. Virtamittarilla. B. Painemittarilla. C. Jännitemittarilla. D. Säteilymittarilla. Kuudes kysymys. Mistä sähkövaraus johtuu? A. Resistanssista. B. Ylikuormittumisesta. C. Elektronivajauksesta tai ylijäämästä. D. Ylikuumenemisesta. Seuraava, seitsemäs kysymys. Mikä on jännitteen kirjaintunnus ja yksikkö? A. R ja ohmi. B. P ja watti. C. U ja voltti. Vai D. I ja ampeeri. Ja sitten vähän helpompi. 8. Kuinka paljon on 1 kilowatti? A. 10 wattia. B. 100 wattia. C. 1000 wattia. Vai D. 10 000 wattia. Ja sitten mennään toiseksi viimeisempään kysymykseen. Eli 9. Missä maassa käytetään saastuttavaa hiilienergiaa sähkön tuottamiseen eniten maailmassa? A. Kiinassa. B. Yhdysvalloissa. C. Intiassa. Vai D. Venäjällä? Seuraava kysymys. Ja viimeinen kysymys. 10. Kuinka monta prosenttia energiakauppa.fin asiakkaista suosittelee energiakauppaa? Tämä on mittaus siis tammi-heinäkuulta tätä vuotta. Onko se A. 33%, B. 67%, C. 89% vai D. 94%. No niin, siinä oli 10 kiperää kysymystä. Sitten vaan tarkistamaan oikeat vastaukset YouTube-videon postaustekstin alaosasta ja selvittää, että ootko pöllö vai apina. Siinä oli vähän sähkötietovisaa tänään. Nähdään taas. Adios, amigos. Mortonkin. Jos sä tykkäsit mun videosta, klikkaa peukkua ja ala seurata kanavaa. Lisää videoita tulossa lähitulevaisuudessa. Odotellessas, tsekkaa mun muut videot. Moro!